siirretty rangaistus tulossa kotijoukkue Keupa HT:lle, kun Fops kääntää. Meneekö omaan maaliin? Kyllä menee! Fops tekee oman maalin! Siirretty rangaistus tulossa kotijoukkue Keupa HT:lle. Ja kyllähän se rangaistuskin täytäntöön laitetaan, mutta tässä tilanteessa kuka oli viimeinen pelaaja, joka Keupa pelaajista kiekkoon koski? Ja katsotaan, kuka tässä nyt sitten epäonnen soturina on. Hän on Totte Muuberi, laittaa kiekon omaan maaliin. En tällaista muista nähneeni kyllä aiemmin miestiskamppailussa. Ainakaan itse en ole päässyt tällaista tilannetta selostamaan, mutta Kohei Sato rangaistusaitioon ja nyt sitten arvotaan, oikein arpomalla arvotaan, kuka maalin tekijä on, kuka oli viimeinen pelaaja, joka koski. Oliko peräti Sato, joka saa, no kuunnellaan. Keupa siirtyy tässä ottelussa 6-3 johtoon. Taululla on vielä 5 maalia kotijoukkueelle. Tässä Totte Muuberi. Kiekko omaa päätyä kohti. Mutta nyt sitten se, että kuka sen maalin teki. Keupa siirtyy 6-3 johtoon. Kohei Satolle 2 minuutin rangaistus. Mutta kuka teki maalin? Muuberi teki, mutta sitä ei hänelle voida merkitä, kun se on Keupa HT-merkkinen maali. Kuunnellaan sitten. No ei, ensin sanotaan rangaistus. Tietysti. Keupa HT 6. maali. Samassa ajassa. Etiänä. 67. Kyllä, se on Kohei Sato, joka saa rangaistuksen. Ja samassa ajassa, kun hän saa rangaistuksen, hän tekee maalin.